Jos funktion avulla voit asettaa ehtoja, miten solu näkyy tai lasketaan. Argumentteja on kolme, eli tämä funktio haluaa kolme tietoa sulkujen sisään. Katsotaan ensin, miten funktiota käytetään valintaikkunassa. Napsauta ensin solua C12, sitten valitse kaavat välilehti valintanauhasta ja lisää funktio. Kaavat jaotellaan eri luokkiin. Loogiset kategoriasta löytyy, muun muassa, jos. Nyt siis valitse jos, ja paina OK tai Enter. Ensimmäinen tieto on totuustesti. Siihen tulee looginen vertailu, onko solussa B12 O-kirjain. Napsauta tarvittaessa totuustestin kenttää ja napsauta solua B12. Kirjoita sitten lainausmerkeissä O, nimittäin kiinteät merkkijonot on kirjoitettava lainausmerkkien sisään kaavoissa. Napsauta sitten seuraavaa kenttää arvo jos tosi. Kirjoita O-kirjain. Excel täydentää automaattisesti lainausmerkit. Napsauta viimeistä kenttää arvo jos epätosi, siihen kirjoita muu. Keskellä ruutua näkyy nyt kaavan vastaus. Soluun C12 liittyy siis teksti, muu. Kopioidaan nyt kaava hiirellä tai näppäimistöllä alas, niin nähdään nopeasti vertailun tulokset. Kun olet valmis, napsauta taulukon valitsimesta taulukkoa jos 2. Seuraava video lajittelee ihmisiä lukuarvon mukaan jos-funktion avulla kahteen ryhmään.